Yksi ja terve tuolla muuten. Joo, tänä on taas live-päivä, niin kuin te. Joo, mulla oli tänään treenipäivä tuossa. Ja se tulee jossain vaiheessa. On kiva tehdä näitä. On kiva. Onneksi mä kerkesin julkaisemaan noita Shorts-videoina, mä en oikein osaa puhua, mutta ei se mitään. No nyt näen olevan tänne ketään. Ja edelleen ei saa sanoa mun oikeita nimeä. Kuinka monta kertaa pitää sanoa? Ai keskiviikkona tulee uusi laulukover-video YouTuben puolella. Mä en tiedä, koska tää live alkoi just. Joo, tosiaan TikTok-liveissä on sinne pitkä. Kesäkuuhun saakka. Ei mua kiinnosta, että kuinka paljon mun TikTok-video saa. Se riittää mulle, että saa aina jotain. Joo. Laitan tässä noin lauluvideota. Treenipäivää lailla tuossa.
treenaan joka päivä 8 päivää putkeen tota settiä. Laitetaanpas mulle pari biisi soimaan täältä näin. Miksi ei kiinnosta, että se on kuullut sun, että sait niin paljon tykkäys? No ei vaan mua ei vaan kiinnosta. Ei mua itse asiassa kiinnosta, että saako YouTubessa näitä kertoa. Pääasia, että niitä tulee. Mut ei mua silleen kiinnosta. Mulla on metti kauas ollaan. Ai että tää on hyvä biisi. Tässä näytetään. Mä sanoin, että pääasiassa, että tulee jotain näin. Ei mua kiinnosta, että tuleeko hirveesti vai ei. Mä sanoin, että pääasia, että jotain tulee. Tää on hyvä biisi. Harmien tätä ei ole lyreksäini. Täällä toisistamme kaikki kolhut korjataan. Se on kyllä harmi. Enää joudu ottamaan, kun sä oot siinä. Tässä on tosi helppo olla vaan. Satenee ja sykkä sielu maisema. Takavaiheita, jotka on ollut vaikeita. En voi vertaa tätä mikään aiempaa. Kun mä tiedän jo, et sunkaan vielä kaikkea. On täysin kyllästynyt näihin barbeihin. Jätä väliin, vaikka joka portti auki oisi. Voitais kesällä mennä vesitaksil tansseihin. Mielessä kuvittelee vaan, miten kaunis olisi. YouTubessa taas on. Kolme sanaa sulle toistaa. Taas uus päivitys. Sun käsi, se sopii mun käteen paremmin kuin kenenkään. Tajuut kaikki mun häpeet, vaikka niitä ei oo montaa kylläkään. Voi olla, että kesäkuun 3. päivä tulee TikTok live. En tiedä, onko se höpöttele vai kuuntelulive tai laululive tai M15 häitys. Onko? Ja sun siihen päätyy, saat nää tuulet kääntyy. Haluun sut mun sänkyy, on ihan pihan noissu pisamois. Ja luonnon kiharois, kun ollaan meille, miksi haluisin hivas pois. Ei yksikään jätkä, haluu yksin tääl jäädä. Nautin siitä, että sut mun kyydissä nähdään. Tinderi poisti, nousut pilves kun joitis. Mitä vaan tehdä voisin, ettei tää menis pointti. Kolme sanaa sulle toistaan, kun kesken lyötä mulle soitaat. No koska YouTube-peli venää, että tossa on nolla kattoja. Niin siitä mä epäilen. Olisiko tästä sanat? Ei.
No moi moi. No, en mitään. Taas niin outo kysymys, näin mistosta näitä huhhuh. Kohta vasta mennä tekemään iltapalaa itselleni. Ja mietin videotalla tataan. Laulukanavalle, joka tulee tänään. Ei ole. Miksi ois? Taipeista ruuasta. Mä vaan sanoin, että vois tehdä kohta iltapalaa. En mä tiedä, miten siitä voi olla haipeissa. Ai että en sorna kesäkuuhun, mut vaikka se kai me odottaa. Aika jännä, että 2020 munamartinnoilla Kaariuteltassa, kun se oli vielä Kaariuteltta, niin siellä piti esiintyä Ivan, mutta ei mä päässytkään esiintymään 2020 kesällä. Koska silloin oli se korona. Ja nyt kun olisi mahdollisuus päästä markkinoille esiintyä, niin ei myydä Ivania ollenkaan. Minut lannistumaan. Sennään tyksiin pimeän nukkumaan. Tää on niin hyvä biisi.
Joo, keikka on tulossa pian. Minun oma keikka. Ensi viikolla sitten. Pikkusen jännittää. Viikonloppuna pitäis varmaan mennä äitipäin tykään. Tai sit ole täällä, en oo vielä varma. Mutta näillä suunnitelmissa on, että menis viikonloppuna. Mettään keskellä asumaan. Ja en tiedä, oleeko sieltä mitään liveä, mutta saa nyt nähdä. M15 ei ole varmaan kuullut tätä biisiä. Miksi mulla oli viime vuonna kuunnellut listalla tää? Eipä se kuulu sulle. Miksi tää on? En mä tiedä, mitä juttu. En voi. En mä edes sitä viimeinkään edellistäkään keikkaa kuvannut, niin en mä kuvaa myöskään tätä keikkaa. Viime vuoden keikkaa en myöskään kuvannut. Miksi ei ajattele sitä kuuluisuutta, jonka sä... En mä tavallaan halua mitään julkisuutta. Mä tavallaan haluan vaan tehdä tätä YouTubeen muuten vaan. Ja harrastuksen vuoksi. Ei mua niinku silleen kiinnosta, että saanko mä julkisuutta vai ei. Kunhan se on pääasia, että kunhan saa tehdä niinku tätä harrastuksena. Mä menen ajattelin niin, että jos tulee julkisuutta, niin sitten tulee. Niin. Miten tää striimi on jo 20 minuuttia kestänyt? Huomenna pitäisi tulla live. Mun tietäkseni. Joo. Melkein samoihin aikoihin, mutta 20.31 tulee huomenna. Tätä laulaja M15 ei tiedä. Kuin entinen juhlija vapisen,
Käre paperina leffassa rapisen. Ilma päättisi päätikö luoksesi tänään. Me saavuimme tänne kaparina. Ollaan juhlien uusilta tarinaa. Mutta näillä suhteemme niin kuin mänään. Kohta juon, jää palat sulaa. Milloin uskalla sanoa ääneen? Äämiistoista ei tiedä tätä. Kenen omistama hitti tää on? Hitti, hitti, hitti. Eikö aio yhteen palata? Olen kesäpoikainen koulusi pihalla. Ajattelen nyt 15, jos mä kuvasin sen keikan, niin siellä on sellaisikin ihmisiä, jotka ei halua tulla kameraan, niin sen takia en aio kuvata. Ei oo. Ei oo Lauri tästä. Selvä tosta. Joo, sellainen laulaja kun, joka on soittanut Popedan kitaristi. Tai siis on edelleen Popedan kitaristi. Oot laiska. Millähän perusteella? Perustele. Perustele. Ilmaan patitaa päiviin, sin valita ku aitaa. Teet valla töitä duunaa, siskolle puuhaa se huomioon huutaa. Tätä ei voi valita, mut mä en valita. Yhteinen asia, pää vähän pehmeenä, kysytellä terveenä, sairastutaan. Yhtenä perheenä. Hei suomalaiset, kotikaranteenilaiset. M15, ei saa haukkua ketään. Eli sillä ei oo perusteluina. Eli se joutuu. Sä lopet aina pelistriimit, koska sä et jaksa. On siinä isyy. Tai perustelu. Mä striimaan aina tunnin. Ja mun nime maksimi on tunti. Sama juttu on myöskin vlogikanavalla. Vlogilive on tunnin. Et. Niin vähän. No, lauantaina mä pelasin pari tuntia.
En mä niin arkisi tehdä niin pitkiä peliliveitä, koska mulla on töitäkin. Edelleenkin mä oon absolutisti, eli ei oo, eikä tule. Call of Duty on parhaimmillaan ja heikoimmillaan. Call of Duty pelissä on jo vaikutus olevan jonkinlaisessa morrallusvaiheessa vaan heikommassa jälkeen. Niin, jos sarja hakee paikansa valmiin pelimaailmassa samalla kun emoista on päättymässä jätti. Jätti kaupassa Microsoftin käsin. Sarja tulevaisuus on puhuttanut monella eri tasolla. Vanhoja kattosia on otettu on. Mulla on pelikanava, missä on Call of Duty -striimejä. Sukki laitetaan pännille. Niillä on ongelma päässä. Niillä on kato paha olla, niin ne haluaa purkaa paha olla muihin. Pannapäs toikin. Hups, sinne meni. Saas nähdä, millaisen Lordin uuden asusteen on, kun levy tulee. Odotan innolla, että odotan innolla, kun Lordilla on se perinne, että aina kun tulee uusi levy, niin tulee uudet maskit siihen. Paitsi että Verityön aikana ei tullut. Koska niin.
En ole. Ai iltakin on ollut edes UMK:ssa. Ja Erika Wigmankin on. Ja Erika Wigmanin UMK-biisi on Sitsi on Liina. En malta odottaa, että millainen se Ivanin tuleva keikka on. Onko se yhtä hyvä kuin ennenkin? Se on ainakin Turun lähellä, eli Mynämäellä. Joo. Mynämäellä. On keikka kesäkuussa Ivanilla. Tätä bändiä M15 ei tiedä. Tänä bändiä en ole vissiin kertaankaan soittanut liveissä. Muuta kuin ehkä laululiveissä, koska mä olen laulanut tätä. En mä tiedä, että Elastinen muuttunut näin rock-bändiksi. Wavy ei oo tosissos. Tää bändi on tehnyt rippikoulun aiheista biisistä niinku coveri. Vähän rippilauluja vähän. Joo. Nyt on sitten tehnyt rippilaulustakin vähän raskaampaa versiota. Tämä on hyvä räppäri tämä.
Onko N15 tätä räppäriä ikinä kuulunkaan? Mulla tän räppäri huppari päällä tän hetkellä. Ei oo tainnut kuulla tänne strappari. Evils. Ei se oo mikä Evilstö. Se on Evilstö. Elikkäs. Se kirjoitetaan. Mä en tiedä, että okei olla mä jo noin synkän kuononen räppäri. Se kirjoitetaan tälläin. Tollei kirjoitetaan. Ai jos on melkein ladannut noin laulukanavalle uusi video. Ai niin mun ei tarvi tänä kesänä juuri ollenkaan sitten tehdä laulukavereita, koska mä olen tehnyt jo elokuulle jo laulukavereita, et joo. Tätä biisiä me treenataan bändin kanssa. Tää on ihan ok biisi. Kyllä tän pitää, tän 15 tietää, kenen biisi tää on. Ei ole mitään. Ei oo. No moi moi. Tää on sellainen kuin Tingo. Tingo, musta leski. Jag känner bort, hon heter Anna, Anna heter hon.
Kyllä on 15 tiedes. Mitä tiedä tämän? Tänään kun on 10:30 alkanut pelistriimi, niin pitäisikö sitä ennen käydä suikkussa? Joo, mä menen nyt tekemään iltapalaa itselleni. Ja syön se varmaan livessä. Soin nyt nähdä, katkeeko live. Tai muuttuuko nettiyhteys. Kun tämä talo on siellä. Jaha, pojat on edes nukkumassa. Näköjästä on nukkumassa. No, hei, huomenna on työpäivä. Ehkä siksi. Niin, munkin pitäisi olla jo. Mun ei väsytä. Ja mun pitäisi tänä vielä tehdä pelistriimi, niin pelistriimin jälkeen varmaan menen nukkumaan jo. Ai että, mulla on hieno huppari päällä. Otetaan tänne iltapalaksi. Tää on hyvä pizza. Aiton kiviuunin uutuus. Mä oon ainoa tyyppi, joka on hereillä tästä talossa. Aina ei vielä. Tänään mun piti kirjaa lukea.
lukea, mutta en ehtinyt kautta jaksanut, koska mä lauloin muutaman kerran tuossa putkeen. Ensiksi oli laululive oli tosiaan ja missä on lautani? En mä sitä ottanut lautasta. Ja tämä ei ole ilmeisesti poistunut, kun olen laittanut moimisin. Voi näitä. Se on aina niin turha kommentin ja se poistuu. Joku tekee, joku taas ei. Tää tuli mistä jojopalle pelilive. Enpä tiedä noista morteista mitään, niin turhaan kysyä. Miettikää, mulla on just ennen synttäreitä hammaslääkäripäivä. Näin on. Hammaslääkäri. Ja ei ole kämpästä vieläkään kuulunut mitään. Sais on kuulua. Mä epäilen, että mä joudun vielä tämän kesän, syksyn ja talven asuma. Jos mä oon sitten loppuvuodesta. Muuttais täältä pois uuteen osoitteeseen. Ja en tiedä, tuleeko siitä. Ja sieltä sitten tulee kitarasoittovideoita ja pianosoittovideoita. Näin mä olen päättänyt. Että joo. En mä täällä jakso soittakin. Harmittaako, kun saa joutua olemaan siellä?
nimen lakasin. Mä tiedän nimen lakasin. Mä sanoin jo ennen kuin mä menin keittiöön, että saa nyt nähdä, katkeeko live vai ei. Ja ei mua harmita. Mä olen monta kertaa sanonut tälle, että jos mä en pääse muuttamaan täällä vielä, niin ei se mua harmita. Kyllä mä viihyn täällä, koska on niin välillä paprika pannu seurana, mutta kyllä mä viihyn täällä, vaikka ei pääsisikään heti muuttamaan. Mä M15 jo sanoin, silloin kun mä menin tekemään iltapalaa, niin saa nyt nähdä miten käy, katkeeko live vai ei. Supermarket haastoi meidät pitämään Meemitalossa kesäjuhlat. Mä oon käyttää tämän tilaisuuden hyväksi, ja tänään mä oon kutsua Meemitaloon pitkästä aikaa koko Nikon Santos Kuodin, joka ei asun Meemitalossa. Tää juhlat on aika spontaanin, tai kukaan ei ole vielä saanut kutsua, ja mitään järjestelyitä ei ole tehty. Mut tänään täällä on tarkoitus pitää hullut kesäbileet. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä K-Supermarketin kanssa, ja katsotaan minkälainen hauska päivä meille tänään tulee. En mä auttaa, kun pitkästä aikaa pääsee näkemään koko jengiä. Nyt tultiin meidän lähi-K-kauppaan K-Supermarkettiin. Käydään pikaisesti ostaa täältä juhlien tarjoilut. Että heti mainos. Noille kyllä bileisiin. Kesäjuhliin kuuluu ehdottomasti mansikat. Pöydässä pitää vähän kukkia olla. Ai se on hienoa, kato. Meillä kaikkia. Hullusti kukkia. Pulla pullava. Halleluja. Meidän bileissä on tietenkin tarjolla bananas. Mikä ei sanottu juissia. Täältä löytyy vaikka mitä. Siitä. Mansikka kakku. Kyllä löytyy kaikki. Siis oikeesti pieni maailma kesken meidän ostosten. Anna-Sofia tuli sattumaan samaan kauppaan. Anna-Sofia on nyt sitten yllätyksen järjestelytiimissä mukana. Oli kyllä huikea valikoita, saatiin vaikka mitä näitä Ei tarvii valittaa, koska mä tiedän itsekin, että se pysähtyi. Mä näin jopa, että se nimen pysähtyi. Niin ei tarvii valittaa siitä M15. Yksi. En mä keksi, mitä mä katsoisin YouTubeen, kun samalla kun mä syön. Tässä videossa mun pitää paeta mun... Viime on kumminkin nyt päällä, niin... Muista pistää kanavatilauksia tykkäystä videolle. Okei, mä oon tämmössä sellissä... Haluan tietää syyn, miksi se katkes. Ihan aluettaankin siltä se näyttää. Privacy hole on siinä. Mun pitäisi päästä pois täältä. Täältä löytyy hei kirja, täältä löytyy... En varmaan halua tietää. Keksinnälle koppeille. Aha, meikä buket lukee tossa, okei. Okay. Tosiaan mun pitäisi päästä täältä vankilasta pois, mutta luetaan tää kirja. Okei, tähän on merkitty, että miten korkoaan, miksi tää kyseinen vankila on tyhjää, ja minkä takia tuntuu siltä, että aika olisi kääntynyt ylös alaisin. Tätä on epifeija. En kato. Mutta kumminkin, täältä löytyy kraftia. No kun netti vaihtuu huonommaksi. Netti, joten tehdään meidän sen takia. Buketti. Netti vaihtuu H+, eli 2G. Eipä näy ainakaan siellä, arkku on tyhjä. Otetaan vettä tuolta. Olenpä koska miettinyt muutamasi esimerkiksi huolta. En, koska mä olen sanonut monta kertaa, että mä aion pysyä laitilansa koko ikäni. Sieltä löytyy arkku, mistä löytyy... Minä en tiedä mun rakkantani kotikaupunkia. Ja avain. Camping Place on Cracker Police Blackstone Bricks. Siihen tunneli kiinni. Hyvää työtä. Olet nostanut ylös ilotettu... Minä aion pysyä täällä. Salaisen kätkön. Nyt muuten huomasin, että tossahan on toi aika väärinpäin. Siinä kirjassa mainittiin, että tuntuu, että aika olisi kääntynyt väärinpäin. Mä otin tosta nyt ton kaktuksen, mä en todella tiedä, mitä mä tällä teen, mutta mä oon ihan hukassa nyt, mitä mun pitäisi tehdä. Kun tää osoittaa ylöspäin, niin kuuluu ääni, ja sit kun se osoittaa alaspäin, aukeaa toi. Ai niin, mullahan on tää vipukin. Katsotaan, mihin tän pystyy pistää. Cracker Police Blackstone. Niin mä vähän muistelinkin. Onks täällä crackers tossa? Ja se menee siihen. On hyvä pizza. Tää pois. Loistavaa. Ja toi osoittaa ylöspäin, okei? Okay.
Me päästiin pihalle, ai että, on hyvä pizza tämä. Lähdetään koripalloa, mutta semmoista meillä ei ole. Täältä löytyy arkku. Arkusta löytyy crowbari. Pitäisköhän tällä crowbarilla nyt sitten rikkoa joku tietty kalteri tai jotain? Ei täällä ole arkku piilossa. Täältä löytyy ladderia, voidaan pistää akassia logeihin. Ja akassia logeja täällä näkyy täällä, joten pistetään logeihin nämä. Kiivetään ylös. Ja täältä löytyy arkku. Täältä löytyy kirja. Sinä et pysty pakenemaan tältä pihalta. Siis sorkkarauta ja käytä sitä päästäksesi viemärijärjestelmään. Viemärijärjestelmä on jossain. Meillä on toi crowbar jo, mikä piti löytää, eli toi sorkkarauta. Nyt meidän pitäisi päästä itse asiassa viemäriin, ja viemäri varmaan pääsee täältä. No tässä on viemäri, mutta jos mä heitän sen tonne. No se avasi meille Miksi? Mä haluun tietää, että miksi Katjonen ei ole latannut pitkään mitään YouTube-videoa. Mä olen odottanut innolla, että koska Katjoselta tulee video, mutta ei. Sillä tullut vuosi sitten. Miksi Katjonen on niin laiska tupee tommo? Aivoa täynnä tarinoita. En ole. Surullisia. Moitokkaita. Mistä sä tollasen sai päähänsä? Aivoa tarinan kertoja 1976. Kun Gruisovissa. Eläkkeen hän rauhassa. Mistä sä niin päättelet, että mä olin siinä karkkilapossa? En mä oo. Paprikamannu on. Mä en oo. Selittää pääs M-istoista, mistä sä sai sellasen päähän, että mä olin sen. Pedan kitarista niin hyvä. Kyllä mä olen syönyt. Eikö se muista mulla vaan kerran? Viikossa karkkilille. Karkkilille siis. Noin. Karkkipäivä. Se on joko torstai tai perjantai. Se vaihtelee. Thank you.
Onko se ollut sellaisen paikalla, kun mä olen syönyt karkkia? Mm. Millä tahan toi Niko ja Santun lätkämatsi tulisi YouTubeen? Mä olen siinä innolla odottanut. Entä jos mä en halua syödä karkkia liveessä? Sekin voi olla siitä syy. Mm. Jos mä haluan katsoa M15 nauttiaan kameran ulkopuolella, niitä karkkia. Meikä sai Battle Pass leveli. Mä sain random skinin tulee täältä. Kato. Okei, okay, avaappa. Mä sain kakkoslevelille pä. Mikäs sun nimi on? Huu. Meikä sai Battle Pass leveli. Mä sain random skinin tulee täältä. Kato. Okei, okay, avaappa. Miksi en haluaisi? Mä just sanoin, että jos mä haluun nauttia karkeista kameran ulkopuolella, ettei mä kuvaa, kun mä syön. Jos mä haluan nauttia. Ei sitäkään tiedä, että mä päättäisin katsoa jääkin leffan ja mä en saisi katsoa leffaa silloin, kun mulla olisi live. Livehän kaatui, jos mä katson leffa. M15, usko jo, mulla on edelleen kerran viikossa, eli torstai tai perjantaina. Miten mä voisin syödä karkki, kun en edes käynyt tänä kaupassa? Huomenna mä käyn kaupassa, mutta en välttämättä. Se ei kuulu sulle. Mun yksityisasiat ei kuulu sulle tai muillekaan. Hmm. En tuu kertomaan. Ai että vesioma on niin hyvä. Siinähän sitten veikkaat. Mut en lukenut. Koska se ei kuulu sulle. Mut joo. Mä alan nyt lopetella tän live tähän. Huomenna. On taas livepäivä. Huomenna. Tuleekin 23.1. Joo, huomenna tulee tuohon aikaan sitten.
Aijaa. No, ei voi mitään. Mutta tänään vielä tulee yksi live, mutta se ei oo tänne kanavalle. Sitten, että ei oo tälle kanavalle, että on turha luulua. Se on välikanavalle. Joo. Mutta joo. Moro!